Yhdessä toimiminen yhteisten pelisääntöjen mukaisesti on meillä olla tärkeää. Kun noudatamme yhteisiä sääntöjä ja ohjeita, luomme turvallista ilmapiiriä, jossa meidän kaikkien on hyvä opiskella ja työskennellä. Keskustellaan tästä teemasta tarkemmin, koulutusjohtaja vararehtori Kirsi Pulkkisen kanssa. Niin, niin kuin Kari tuossa kertoi, niin meillä on tosiaan vuosittain niin yli 4000 opiskelijaa näissä meidän eri kampuksissa. Ja sitten meillä on tietysti asiakkaita eri toimipisteissä, muita yhteistyökumppaneita kulkee täällä meidän tiloissa. Ja sitten ihmisten lisäksi myös eläimiä luonnonvaraosaamisessa on aina jauhomadosta lehmiin ja hevosiin. Ja sitten tietenkin jossakin logistiikkaosaamisessa hyvinkin niin raskaasti tehtyjä kuorma-autoja ja näin. Ja ei ole ollenkaan samaa, mitenkä täällä kuletaan ja liikutaan. On tärkeää, että meillä on yhteiset pelisäännöt, se antaa meille turvallisuutta ja niin kuin kerroit, niin mukava, hyvä ilmapiiri opiskella ja työskennellä. Mitkä keskeisimmät säännöt ja ohjeet nostaisit esille, jotka meidän tulee ottaa huomioon opiskellessamme ja työskennellessämme ysaalla ja sen eri toimintaympäristöissä? Niin kyllähän se työelämä odottaa, että täältä meiltä YSAalta tulee niitä tosi ammattilaisia. Toisaalta sitä hyvää ammatti, Juuttakin siellä toivotaan työelämässä, mutta kyllä se yksi on se, että täällä pitäisi oppia näitä työelämän pelisääntöjä. Eli ihan semmosia tavallisia asioita, kuinka toimitaan porukassa, tiimissä, yhdessä se opiskelijaryhmän kanssa ja kuinka sitten asiakkaita vastaan otetaan ja miten se homma niin pelittää niin, että sitä jutusta tulee hyvä lopputulos. monesti työelämä toivoo, että ne käyttäytymissäännöt olisi ihan tärkeimpiä juttuja, mitä täällä oppilaitoksessa opittaisi. No, se on yksi, mutta tärkeimpänä lienee niin koulutuksen järjestäjän näkökulmasta se, että jokainen opiskelija noudattaa sitä omaa työ- ja lukujärjestystään siellä Vilmassa. Ottaisi oikein tiukan ja napaka otteen siitä omasta opiskelusta ja toteuttaisi sitä omaa oppimispolkuaan tavoitteena sitten se työelämään siirtyminen. Me ollaan täällä sitä varten, että jelpataan jee sitä, ohjataan, jos tulee vähän kommelluksiakin, niin niitä sitten selvitellään yhdessä. Mutta me ollaan täällä sitä varten, että saataisiin opiskelijoita sinne työelämään siirtymään hienosti ammattilaiseksi ja sitä myötä elämää eteenpäin viemään.